Poju varasti paikan. Poju varasti paikan. Väisty. Väisty. Poju... Mitä sä teet? Hei pois. Väisty. Poju varastaa aina paikan. Poju väisty. Ei. Mun paikka. Noniin, alas, alas. Siirry. Poju. Ei se anna. Poju se nyt niinku rohmuut koko sohva. Mä 5 minuuttia yrittää saada pois paikalta. Poju. Väisty. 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 Se yrittääkö nyt... No nyt tiltas koko koira. Poju. Kars. Väisty. Yes. Ei, kato, se ei päästä enää sua. Mun paikka pois. Joo. No, pääsit suunnilleen siihen ainakin.